No mennäänkö tohon? Heading this week. Sä en saada vaikka noin loadout. Luuleppa. Trophy system deployed. Trophy system is live. Mulla ei ole. Ei vihollinen. Hei täällä on. No sillä oli vaan. No ne. Saatana kun sä aika hun. Niin mäkin sä eikä näitä riittää. Tämä vaan nappipohja jumala ohje. Vittu tässä oli lyhyt. Tässä oli vaan 20 putia. Sain ihan hirveet lagi siitäkin, mutta onneksi kuoli tyyliin vikaa. Hei, trackerit kuoli. Hyvä. Mennään loadoutiin. Tai siis ostopaikka. Tulee, tulee, jaksaa, jaksaa, pumppaa, pumppaa. No ei vittu välttämät jaksa. No ei vittu välttämät jaksa. No just näin. Ai vitsi. Anna jaha. Me ei meillä olekaan. No vitsi, jättää kaikki. Our team's in the safe zone. Friendly loadout drop on the way. Pew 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 pew. Pew. Ihan pysyöstä nyt sitten ottais. Tässä toi, jos mä teen. No niin. Vaan tää nyt hyvä. Mennään tällä. Leikitä, että on hyvä. Leikitä, että se on hyvä. No, mitä sitten? Vendor mark. Pidetään matalaa profiilia jaksa. Matas! Tähän on jossain ihan skutsissa. Ah, niitä on toisaalla. Katsotaan. Mitä sä nyt sieltä tappaa? Tää on mutaks sua vaan? Ammutaan. Niin. Marked a target. Eh, target. Hei, ja toi menee meidän huudelta. Hostile target. Move it here. Disregard. Voi tapetaa yhdessä. Ui, ui, ui. Oi, oi, kun sen kaveri tulee nyt mua selkää. Meinaat, että me hävittiin tän. Meinaa. Incoming round. Mulla on punainen laatikko. Päistee. Mark some gear. Mm-hmm. Ai, vieressä. Tuus. Blasted soldier. Missä se tie? Located a supply box. Secure that position. Toi matsin ei kuulu toi rakki jostain syystä päivittää toi. Repositioning. Hmm? Ei, kun tota päivitän toi. Matsilla bugas toi. Mä matsi tota vapautas. Se bugas oikein huolella. Ikinä en ole lyönyt naista, mutta ampunut.
Puppista. Tää? Puppista. Hyhä sille. Puppis. Sorry. Siinä oli kukki, se on mun. Näin se menee. Mm-hmm. No okei, okay, saat mennä sinne ihan rauhassa, niin mä en tiedä sun pyssyä. Niin menenkin, jos on tullut sitten kohti hellesi alas. Hei, hetkään. Miks toi on kivasti sanottu? Ei, meillä herkäsitys siitä. No jos millään viittasit mullekin on kreetin hyyttää. Onks sä peätti mulla peltti? No incoming rounds. Mitäkö se tarkkaampuja ajatteli, kun olet oppimassa? Joo. Sä sanoisit, että tää menetti sun piikki. Meinaat. Tää on jäitäkin sellainen fiilis. Ei jumalauta. Anteeksi, jos sä oot pettynyt mun peliin seuraan. Hei! C4-sella lähti. Mä otin ihan perinteisesti kohti. Mä heti tuolla. Heti aina. Ja se on nauha. Missä se on? Mä vielä sanoin, että kun joku ampuu sut, niin ei mennä kyllä kauan. On surullista, että sai vielä mutkin vaan. Ai sinne meinas mennä. Mä menen hakemaan ne liivit. Me sen kerran vaan. Siellä tulee popseri. Tai sen takia sinne tullutkään. Meni pois hulla. Ei se ole mitään. Ai, mistä onkin tullut sinne. Niin se voi ottaa meidät tästä uudestaan. Eli se liivit on käynyt hakea pois täältä. No niin, tänne. Jää pyssyt. Vau. Vää. Miina. No ei, mä otan mielemmin kuin tämmöinen taas. Tänne miinaa tänne. No niin. Sä tupeltekö itse. Lekka. No yksi jäi. Hei, hetkön. Oi, hei nyt ammutti tuolta. Sieltä varmuut ammutti sit ikkunastakin, varo. No kato kun ne haluaa, kato kun mä oon bounty. Mä tiedän. Oh, voi jumma, tää oli sinne niinku. Yks tiimi meidän yhdessä. Aivan mahtavaa. Wow. Juu. Sä olit aivan niin. Hei, 31 minuuttia pelkkää lomea, hei. Rakkaudesta lajiin. Aika monta. Pieni porrastreeni. Tekin sullekin ihan hyvä. Hei, hetkonen. No niin tekis, kun pöly meni portaissa ohi. Aattelu. Asioitte pikku todellis. Hei, mä oon enemy vehicle. Backi, downi. Toinen downi. Molemmat downissa. Me ei nää kumpaakaan. Ne on tossa puskan takaa. Toi uudestaan downi. Poistettu yks.
Me jäädään tänne hengaan, niin mulla olisi tuo sentrukani, mutta ei meidän kannata varmaan jäädä, kun tuo alue. Kuskilta menetetty. Pelli tai team wipe. Kuski tapettu alue. Asiaa. Tossa on yksi downis pitäisi olla vielä. Mä keksittää varmasti. En näe. Niinpä niin. Tää se on kuollut kuivin. Varmistettu. Ja tässä on miina. Onko tiimiä varmaan? Mä laitan miinat. No. Hei, mikäs meidän plääni? Paasu tulee kohta, meidän täytyy edetä kuin. Tonne. Tahoksa ton auto? Toinen tarvii yksin leikkiä, kun pöydä kysytään. Taivas varjelle, mikä sieltä tulee. On aika pieni alue tällaiseen kunkkuleikkiin. Vähän pienekköhän tää jo on. Joo, tää on vähän. Tämä on semmoisen aktiivin pelaamisen. Niin. Ei tuolle rontille ei taas niinku kelpaa mikään. Milloin on tylsää ja mihin mennään ja mitä tehdään. Rontikko... Sitten kun tehdään, niin... Sitten... Rontikkoa pitää vetää narusta ja nautti kesästä. Sitten tolle. Hei. Hei. Hestkanen. Saisko ajan valittu, että kenet se ottaa takaisin? Te olette ihan hirveitä. Ihan näet suomalainen mies. Joo, ei oo näkynyt semmosia. Ei oo näkynyt. Ja meidän kanssa on silti. Tai niin, se, että näet noita muita muuta kuin mun striimissä. Moro Jarno, mitä äänet? Sulla on sormet vielä tallella. Pystyy kirjoittamaan. Vedetään vikan ruutin. Joo, niin mä oon huomannut. Sitten täytyy irtoa vähän. Mä ajat tonne loadoutille päin. Vieläkin oli sitä äijää, kyllä mä menen. Tässä on jonkun kamat. Oho. Ei, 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 ei. Joo, ei jäädä nouta. Saatana. Tänään. Päästään messi. Mitä? Olkaa hyvä. Wow, kiitos. Pöly. Oi hyvä. Finish the fight. Ei on rikkonaisia. Ai vittu. Meki on lampu joku down. Northeast. Aa, tuolla. Ottipa nopea. Minkä hirveän pyssyn mä otin. Oi, mä yritin tulla nostaa sua, mutta katsos miten kävi. Takaakin tulee. Takaa joo. Mä ajattelin, että mä tuun hakemaan silleen niinku ritarimaisesti. Wow. Mä yritin samaa, mutta ei onnistunut. No, kympisakki. Kympisakki. No, se oli kyllä hyvä. Oho, ihme kyllä. Justihan veti. Omiasti. Mut nyt mä joudun valitettavasti irtautumaan. Asiakunnossa. No hitsi. Hei, kiitoksia Raidalille ja hostajille. Sun muuta, ketkä tuli mukaan messiin, niin toivottavasti nyt ei ollut ihan liian tylsää, niin jatketaan myöhemmin jos harjoituksia sun muita, niin ei mitään. Kiitoksia, hei! Kiitos, hei! Hei, hei! Hei, hei. Joo, munkin pitää.